Forssassa järjestetään tänä vuonna 24. kertaa Mykkäävokuva festivaalit. Ja nämä festivaalit on aikoinaan syntyneet sen seurauksena, että haluttiin suojella tätä maamme vanhinta maaseutuelokuvateatteria ja siitä saakka näitä festivaaleja järjestetty. Tänä vuonna festivaalien teemana on eurooppalainen elokuva ja unohdettu Eurooppa. Meillä näitä kaikki elokuvat, mitä meillä täällä nyt näytetään, ovat siis eurooppalaisia. Ja ne on Mykkäelokuvia, joissa on live-soittajat sitten säästämässä näitä elokuvia. Meillä on viikoittain täällä esityksiä, ihan moderniakin elokuvia. Vuosittain tietysti järjestetään kansainväliset Mykkäelokuvafestivaalit, joka tunnetaan maailmalla yleisesti. Toivotan yleisen tervetulleeksi Forssan kansainvälisille Mykkäelokuvafestivaaleille kokemaan elokuvan taikaa.